kuvaus tästä Pantaa Cruisingia parhaillaan ja siitä tosiaan tuli video ennen tätä video ulos. Et käy ihmeessä kurkkaamassa, jos kiinnostaa nähdä, että minkälaista kalusta on ollut liikenteessä. Sen jälkeen mennään JD Muusimaa porukan kanssa vähän pienimuotoisella ajelulle ja katsotaanko mitä mahdollisuutta jollekin grillaushetkellä. Mut katsotaan mitä päivä tuo tullessaan. Few moments later. Ja nyt ollaan JD Muusimaan porukan kanssa vähän ajelemassa. Käytiin justiin syömässä täällä Vaaralla Mäkkärissä ja lähdetään jatkaa tästä eteenpäin. Katsotaan minkälaista kalustoa meillä on oikein nyt paikan päällä tällä kertaa. Päästiin tänne DHL:lle ja sopivasti tää damperi meni paskaks. Ihnainen tehenä, ei mitään muuta tuhoa, mut auto on nyt ajokellut. Joo. Onkohan vielä sama tuttu kuski? Joo, tuttu kuski muistaa kotiosoitteen ulkoa ja tietää että homma ainakin luistaa, kun tulee tähän lavetin kyytiin. Ei muuta kuin kyytiin vaan ja menoksi. Nyt se on tossa. Pitää tilailla uusi damperi tähän ja saada se taas ajokuntoon. Mut joo, kotona ollaan. Ja iso kiitos vaihteeksi eri hinaukselle. Meikäläisen ääni on vähän lähtenyt tässä, mutta eiköhän me pärjätä. Nyt olisi uusi päivä ja mä ajattelin, että heti aamusta tästä voisi nyt nämä BB:n ajovalot ehostaa uuteen uskoon. Ja katsotaan minkälaiset ne on tällä hetkellä ja minkälaiset ne on sen jälkeen, kun mä oon duunannut. Nämä ajovalot on tällä hetkellä tämmöiset vähän sameet. Molemmin puolin. Ja katsotaan mitä kiiltävät me saadaan sitten näistä, kun nämä on vesihiottu ja duunattu. Mä otan irti ne tosta autosta, niin on paljon parempi sitten hiota noi, eli pääsee joka nurkkaa kunnolla, eikä tarvii sitten tuota maalipintaa tuossa varoa. Niin se on pieni homma ottaa noin umpi pois ja tehdä sitten ne kunnolla. Nyt olisi umpiot irrotettu ja nää tässä työpöydällä. Tosiaan Stirvelin automaalikaupalta kävi hakemassa näitä hiomalaikkoja. Näillä oli ajatus sitten kokeilla sitä BB:n konepellin ja katon lakkapintaa, jos sen saisi siitä niinku tasotettua. Ja sitten näitä tämmösiä pehmeitä vesihiomalaikkoja. Nää tulee sitten tuohon tämmöseen laippaa kiinni ja sit sillä vedetään koneella. Muutamaa eri karkeutta ja niillä lähdetään työstämään. Tuossa samalla kun puskuri on irti, niin sumuvalotteen kanssa samalla tuo ylempi on tehty ja tämä alempi on haalistunut ja kyllä se heti on paljon kliinimmän näköinen. Katsotaan miltä ne näyttää, kun kaikki on tuolla autossa kiinni ja puskuri paikallaan. No niin, nyt olisi umpiot paikallaan ja kyllä se paljon freessimmän näköinen nyt on. Sumarit tosiaan vedetty kans, mutta nämä on tuolta sisäpuolelta kans vähän tommoset sameet, niin sinne ei oikein pääse käsiksi.
Mut ne on tehty siinä samalla nyt kanssa. Tuossa aikaisemmin oli puhetta, että tuo BBn ikkunoiden listat vedän Chrome Deletella, eli teippaan ne mustaksi, ja se on ajatus seuraavaksi tehdä tähän. Nää vedetään täältä tummaksi. Nyt on yksi ovi vedetty ja kauhean sama homma. Eli nyt olisi ikkunalista jo Chrome deletoitu molemmin puolin ja tosiaan valot kiillotettu, niin tämän parissa sitten saanut pari hommaa taas tehty. Meidän hakee tosta Benko nyt päiväkodista, se on nyt viimeistä viikkoa päiväkodissa, sen jälkeen sitten alkaa syksyllä eskari. Ensi vuonna sitten kouluun. Benko haettu ja käytiin kaupan kautta, kävi hakee Inkan jopo. Pari sisäkumia, vaihan omaa fillariin tässä kans viime viikonloppuna. Ja tuli nyt pyöräiltyä varmaan oikeastaan niin kuin kahteen vuoteen varmaan. Mä en ole pitkä aikaa pyöräillyt. Vaihan sisärenkaat omaa ja käytiin Skidien kanssa sitten ajelemassa tässä viikonloppuna. Ja nyt mä hoidan Inkan renkaat ja päästään sitten koko perhe sitten pyöräilemään. Mut joo, tosi helppo homma on kyllä vaihtaa pyörä, sisäkumit. Siinä ei kyllä kauaa oikeastaan mene. Ollut vaan omaa laiskuutta. Mut nyt uudet renkaat sinne sisälle ja nämä vanteet renkaat sitten pyörää kiinni. No niin, nyt on ne renkaat vaihdettu siihen ja taas yksi homma pois alta. Mark 2 on varmaan maalauksen jälkeen yhden kerran ainoastaan pesty. Sitä ei ole viittinyt millä tahansa tökötillä lähteä hinkkaamaan. Ja Inka on vissiin TikTokin puolella seurailu aika paljon ja siellä on Kaartekin tuote tullut sitten vastaan ja lähdetty mut sitten hakemaan sitä. Piti hakea itikapoistoainetta tuosta IKH Mairue koneelta. Täällä Mäntsälässä jälleen myy, niin joo, tulihan sieltä itikapoistoaine ja kaikkea muutakin tököttyä nyt samalla mukaan. Ja näin pitäisi auto saada kokonaisvaltaisesti pesty ja lähteä kokeilemaan sitten näitä, kun autoja punailee. Tuli vaan kerrallaan sitten hommattu kaikki. Nää kaikki, mitä tässä yhden ajan aikana tulee ja sitten tosiaan puskurista sama homma, niin mahdollisimman vähän sitten hinkata tuota maalipintaa, että saa noin isommat pois ennen pesua. Sitten auto pihalle ja pesulle ja pääsee Inka sitten ajelemaan tänä illalla. Tilasin tänään tähän uuden damperin, otin sen tänään sen vanhan sieltä pois ja sit kun uusi tulee kiinni ja sit se on taas ajo kunnossa. Nyt on auto puunattu ulkoota ja sisältä ja pääsee Inka tänään kruisailemaan sitten tällä autolla. Tän BB-suhteen mun piti lähteä kokeilemaan tuota hiomista tosta eka. Ja mä ajattelin tosiaan, että mä sen teippaisin sitten kun nää on hiottu. Mut sitten, jos sitä oikeesti haluu niinku hyvän näköisen, että se on hyvä pinta ja siisti, niin mä ajattelin, että mä vien tän nyt saman tien sitten tonne Espoon autokoriserviselle ja ne saa sitten ensi viikolla rupea duunaa tätä. Elikkä kattoo sen alkuun, minkälainen homma on tota väriä tuohon lähtee maalaamaan. Jos se on haastava, niin mä sanoin, että sit voi kyllä lähteä vetää mustaksi tuosta ikkunoista ylöspäin. Eli maalataan se sitten ja sama sitten konepelti. Ja tosiaan nyt on tämmönen vähän spessuväri, mutta tää on silti tehtaan orkkisväri. Tää taittaa niinku kullasta sen ruskeeseen ja mitä tää nyt onkaan, tämmönen helmiesväri. Mut joo. Katsotaan, että minkälainen homma se on, niin me lähdetään viemään tätä nytten.
saa sitten nää fiksattua ja katsotaan, tehdäänkö helman suhteen nyt mitään. Mut noin nyt on ne isommat, mitkä häiritsee. Mut tätä lähdetään nyt viemään tonne Juvan Malmille. Nyt ollaan täällä Juvan Malmilla ja Espoo Autokori Service ottaa tän haltuun ja katsotaan sitten kun auto on valmis, että minkälainen tästä tuli. Eli nyt olisi ajatus mennä katsomaan noita uusia toimitiloja. Täällä vanha Pornaisten tie 3 on osoite. Ja tuolla takana hallirakennuksessa se on. Katsotaan lähempää kun ollaan siinä parin mutkan päästä. Elikkäs täällä se ois. Käydään vähän vilkaisen, että minkälainen mesto on kyseessä. Ovi kun aukeaa, tässä on heti tämmönen toimistotila. Tää tulee mun työpöytä ja tässä mä palvelen teitä. Ja täältä mennään sitten itse hallin puolella. Tänne tosiaan mahtuu sitten autoi. Tossa on tommonen työpiste. Parvi löytyy, tossa toinen halliovi. Elikkä tänne nyt 3 autoa ainakin menee. Sitten tähän lisää, tuolla on tilaa. Lattiakaivo löytyy, saa pesuhommat tehty tässä. Nosturi tulee tähän, se mikä mulla on autotallissa. Ja sitten täältä löytyy keittiö. Täällä ei ole nyt sähköjä tällä hetkellä, niin tässä keittiö. Ja täältä löytyy sitten WC. Käydään katsoa tuonne parvelle vielä, että minkä näköistä siellä on. Venkkukin kuvailee vähän. Mut joo, tästä menee tämmönen ramppi ja tänne on ajatus tehdä sitten vähän itselleni tommoista työtilaa ja oleskelumestaa ja se on aika iso. Tähän tulee se legendi kolikkomatto, mikä haettiin tossa viime viikolla. Niin saadaan makeasti tähän sitten heti ilmettä. Ja tähän sitten teetetään logomatto Muovihaka Oy:n toimesta. Ja siinä on itse hallin ovi sitten heti ton sisäänkäynnin vieressä. Mahtuu isommatkin vehkeet tosta sisällä. Mut semmonen paikka olisi niinku kyseessä, että täällä mä tuun jatkossa toimimaan. Ja jos siellä on joku nyt välitysmyyntiin vaille, niin laita mulle yhteyttä, niin näissä tiloissa voidaan sitten varmasti hoitaa automyynti eteenpäin. Ja bmmyynti@gmail.com, sinne voi nyt alustavasti tiputtaa tietoja autosta ja tsekataan kuviot vähän lähemmin. Ei muuta kuin viestiä vaan tulemaan. Mä rupeen nyt ottaa vähän mittoja täältä paikasta ja listaan ylös, niin voi miettiä kaikkia muita juttuja, mitä tänne pitää hommata ja näin edespäin, niin ei muuta kuin mittailla. Nyt on mitat napattu ja pääsee vähän suunnittelemaan. Käydään katsomassa vielä, että minkälaista pihatilaa on käytettävissä sitten jatkossa. Eli täältä edustalta tosiaan kaikki nämä menee sitten pois, kun tulee sen ajan kohta. Tää on vanha korjaamotila. Eli täällä on tätä pihatilaa kyllä sitten aika hyvin puolelle väliin käytettävissä. Ja sitten täällä on tämmönen seinusto. Niin tänne saa kans tosi hyvin sitten autoja. Eli on niinku tilaa käytettävissä tosi paljon. Katsotaan sitten vähän lähemmin, kun täältä rupeaa hahmottumaan ja muodostuu omanlaiseksi. Mut siitä nyt aika lailla näette, että minkälainen se oli sisältä ja minkälainen ulkoota. Katsotaan sitten tarkemmin, kun sinne sitten muutetaan ja ruvetaan sitten työstämään omanlaiseksi ja minkälainen sitä sitten tulee. Ja tarkemmin sitten, kun hommat etenee. Mä kiitän, kun katsoit video tähän asti. Laita kommenttia kommenttikenttään, jos jää jotain mielen päälle. Tykkää videosta, jos tykkäät. Ja kanava tilauskaan ei olisi pahitteeksi. Me nähdään taas ensi viikolla uuden videon parissa, jos on tältä erää moro.